Kuulepas tarjoilija, 2 isoa hunajapaukkua ja litra asitofiilusta. Tässä vähän niin kuin karvastaa kurkkua. Niin tekee, ja Batman maksaa. Kas tässä pojille paukut ja tuossa piimä? Taattista vaan, mutta voi jummi jammi, pitääkö tuo piimä juuri tölkistä kaataa keuhkoon? Näin siinä ikävä kyllä taitaa käydä, mutta otahan sinä ensin piimää. Otahan vaan, siitä piisaa. Top, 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 älä kuro! Tämä on vasta ehtaa tavaraa. Iso mies ja tuolla lailla porsastaa. Sotkit upouuden viitan ja lattiallekin valuu niin kuin ripulitautisella oravalla. Antaa valua, mutta nyt Ryytman hunajat naamaan ja onta rootakeen. Valomerkki tuli jo. Sinne meni kuin kiukaaseen, mutta nyt takaisin autoon. Siellä jo kuskimme taitaa pitkästyä. Mentiin! Kuulepas kuljettaja, me aletaan pikkuhiljaa suivautumaan tähän hommaan. Niin aletaan. Minnekäs kundit seuraavaksi haluu mennä? Minäpä kekkasin, hyökätään suoraa päätä vanhaan maestroon päivähumpille. Joo, pahoite Batman, se tehdään ja yhdessä tuumin. Nyt äijä polkasen amilautaan ja äkkiä kanssa. Okei, annetaan palaa sitten. Nyt puhut vähän, mutta asiaa! Saas nähdä kuinka Söde ja Mimmejä siellä on kehissä. Minua ainakin kiinnostaa vähän vanhempi kama. Mitenkä niin? Kuulepas Batman, etkö sä hiffaa, että ainahan sitä nuorta saa, mutta harvoin kunnon vanhaa. Hei Ryytman, tsiikaas tonne. Näet sä saman minkä mä? Eiks toi oo se saman Kimma, joka oli pari vuotta sitten Veijoesson baaris duunis Ivalos? Kyllä, ja sillähän oli mielettömän isot bosat ja snadina. Hei kuski, liinat kiinni! Hei Irma, muistatko meitä 2 karvanaamaa, kun bailattiin Ivalos, vanhas haarikas? Ei, mutta Päkkäri! Onko tämä